Ajattelen sellaista, jos voisi maalata ihannekuvaa. Mõtlen seda, et kui võiks maalida justkui selle pildi, On se, että me emme ainoastaan puhuisi siitä, että millä tavalla eri seurakunnat voivat ja pystyvät tekemään työtä yhdessä. siis ma tahan, et alati me ei oleks põhiline see, kus me räägime justkui ainult sellest, et miks ja kuidas kogudused võiksid või ei võiks koostööd teha. Joskus meillä on vaikeaa, joskus on helpompaa olla eri seurakuntien kanssa. Vahel on raskem, vahel on kergem olla erinevatest kogudustest. Mutta mä haluaisin ottaa toisen näkökulman äskeiseen vielä. Aga ma tahaksin võtta siia täitsa teise vaatenurga veel lisaks. Tähän liittyy toinenkin haaste, Siin on ka veel üks teine väljakutse, jota jollakin tavalla mä näen täällä, että tapahtuu hyvin. mida ma näen siin, et toimub justkui hästi. Kun eri-ikäiset kristityt ovat yhdessä. Kui eri vanuses kristlased on koos, Se on aina mahdollisuus oppia jotakin uutta. see on alati võimalus õppida midagi uut. Ja mä sanon teille nuoremmalle kansalle nyt. Nüüd ütlen teile, nooremad inimesed, Käyttäkää joka ainoa tilaisuus, jota teillä on, seurustella vanhemman uskovaisen kanssa. kasutage igat võimalust, mis teil on, et veeta aega koos vanema usklikuga. Ei ne ehkä ymmärrä kaikkea sitä internettiä ja kaikkea tätä appsia sinne ja tänne ja tonne. Võib-olla nad ei saa aru veel kõigest sellest internetist ja nendest äppidest. Ei vanhat sormet taivu kaiken maailman sähkösysteemeihin. Võib-olla need vanad sõrmed ei ole kogenud igasuguste elektrisüsteemidega. Älkää niihin juuttuko, Et ärge nendesse kinni jääge, vaan kysykää vanhemmalta väeltä, minkälainen se Jeesus on. vaid küsige nende vanemate käest just, milline on Jeesus. Onko se Jeesus oikeasti uskollinen Jeesus? Kas Jeesus tõesti on ustav Jeesus? Onko se oikeasti sellainen Jeesus, joka pysyy paikalla silloin, kun mä teen väärin? Kas see on tõesti selline Jeesus, kes jääb ka minu juurde, kui ma teen valesti? Niin se vanhempi kansa kertoo teille, minkälainen tämä Jeesus on. Siis see vanem rahvas suudab teile rääkida, milline on see Jeesus. Ja sitten toisinpäin. Ja siis teistpidi, Mä puhun itsestäni nyt vanhempana kansana. nüüd räägin endast kui vanemast Mulla on rahvast. 2 aikuista poikaa, 30 vähän yli ja 20 vähän yli kotona. Mul on 2 täiskasvanut poega, üks on vähe üle 30, teine üle 20 Enkä mä ymmärrä heitä, ja mina ei saa neist aru, mutta mä opin heiltä koko ajan. aga ma õpin neilt kogu aeg. Uusia sanoja ja uusia ajatuksia ja tapoja. Uusi sõnu, uusi mõtteid. Ja mä ymmärrän sen, että jos me halutaan julistaa evankeliumi tälle ajalle, Ja ma tunnen seda, kui me tahame kuulutada evangeeliumi praeguselle ajale, meidän vanhempienkin on hyvä oppia jotakin siis uutta. meil vanematelgi on hea midagi uut õppida. Ja me voidaan oppia näitä uusia jopa työtapoja ja annetaan niiden nuorten tehdä se. Ja võib-olla võiksime ka meie õppida neid uusi viise teha seda tööd ja Tehdään lubada niitä ka noortel yhdessä. teha. Lähetetään ne nuoremmat sinne, mihin me itse ymmärretään mennä. Ja teha võib-olla seda koos, nii et me saadamegi need noored sinna, kuhu ise ei suuda minna. Mutta ei jätetä heitä yksin silloin, kun tuulee Aga ei jäta neid üksi siis, kui on torm ja tulee vastoinkäymisiä. ja kui tuleb tagasilööke. Ja silloin me ollaan aina odottamassa heitä syliammolla, että tänne vaan nuoret, ollaan täällä turvassa. Vaid oleme alati avatud kätega ootamas neid, et siin on turvaline ja võite tulla siia tagasi. Jumalan seurakuntaa tarvii jokaisen isoäidin ja isoidän, mitä meillä vaan on liikkeellä. Jumala kogudus vajab igat vanaema ja igat vanaisa, kes veel liikvel on. Ja yhtä hyvin me tarvitaan jokainen villi nuori, jota me vaan saadaan kiinni. Ja sama palju vajame me igat metsikut noort, kelle me vähemalt kätte saame. Koska jokainen ihminen tässä maailmassa tarvii kuulla Jeesuksen. Sest iga inimene Jeesuksesta. siin maailmas peab kuulma Jeesusest. Ja silloin me tarvitaan kaikki ne ihmiset, jotka kynnelle kykenee tähän yhteiseen operaatioon. Ja seepärast me vajame igat inimest, kes suudab aidata kaasa selles ühises operatsioonis. Tämä on niin hullu homma, tämä evankeliumi homma, että en mä tiedä mikä on tätä hullumpaa. See on nii pöörane värk, see evangeeliumi värk, et ma ei tea, kas sellest üldse hullemat on olemas. Tämä on niin outo tie See on nii tundmatu tee vahel ja niin hieno Herra.
ja nii suurepärane Jumal. Ja kaikkein kummallisinta, että hän kutsuu meitä siihen samaan elämään ja seikkailuun, jossa hän on luvannut kulkea edessä ja perässä. Ja kõige hullem on see, et ta kutsub meid kõiki osalema selles elus ja selles seikluses, kus tema ise läheb ees ja tuleb ka meie järel. Ja koko tämmöisen seurakunnan avulla hän haluaa välittää sitä tietoa tähän maailmaan, minkälainen hän itse on. Ja kogu selle koguduse kaudu tema tahab sellele maailmalle näidata, milline tema ise on. Ja sen tähden meillä ei ole varaa jättää ketään pois. Ja seepärast me ei saa endale lubada, et me jätame kellegi välja. Otetaan yksi viittaus välillä, Efesolaiskirje 30. Otsimme üles kirja Efeeslastele peatükk 30, peatükk 3 ja salm 10. Luetko sinä, Joel, sen? Kiri Efeslastele. Nii saab nüüd Jumala mitmekülgne tarkus teatavaks koguduse kaudu taevastele valitsustele ja meelevaldadele. Eli jos vapaasti käännetään, kun kaikki tämä maailman kaikkeus katselee Jumalan seurakuntaa. Kui nüüd vabalt tõlkida, siis kui kes iganes, kui see kõiksus vaatab seda Jumala kogudust, Niin meitä katsomalla siis meid vaadates he tulevat ymmärtämään, minkälainen Jumala, Isä meillä on. nad saavad aru sellest, milline Jumal, milline Isa meil on. Ajatelkaa sitä. Mõelge sellele. Jumala käyttää omaa seurakuntaansa kertoakseen kaikille, minkälainen hän on. Jumal kasutab oma kogudust selleks, et rääkida kõikidele ja näidata, milline tema on. Ja tästä ainakin voidaan yksi johtopäätös vetää lisää. Ja me võime ühe järelduse siit teha. Hyvät ystävät, arvostetaan ja kunnioitetaan toinen toistamme myöskin täällä uskovaisena. Kunnioitetaan. Armsad sõbrad, väärtustame ja austame teineteist Ja selles pidetään koguduses. toista tärkeänä. Ja peame ka teist inimest tähtsaks. Ja otetaan täältä tämä Johannes Markuksen elämänkerta vierelle. Ja võtame siit selle Johannes Markuse eluloo justkui kõrvale. Ja mietitään sitä, että voinko minä rohkaista jotakin toista kristittyä Ja mõtleme jaksamaan. sellele, kas mina äkki olen see, kes võib julgustada kedagi teist kristlast. Voinko mä kertoa jonkun hyvän asian toiselle, että hän jaksaisi paremmin? Kas mina võiks öelda äkki kellelegi mingi hea asja, et tema jaksaks paremini? Nostaa toista, tukea toista. Tõsta üles kedagi teist ja toetada teda. Ja jos me tällä tavalla opimme toinen toisiamme rakastamaan ja arvostamaan, Ja kui sel viisil me õpime teineteist armastama ja väärtustama, niin mä uskon, että se on tämä evankeliumin liikkeen kannalta yksi suurempia salaisuuksia. siis evangeeliumi edasimineku koha pealt see on üks suurimaid saladusi. Ja siihen meitä haastaa myöskin tämä Johannes Markuksen esimerkki. Ja selle väljakutse esitab meile ka see Johannes Markuse elukäik. Ehkä ei se, että hän teki väärin tai virheitä tai oli laiska tai ei muistanut, en tiedä. Mitte see, et ta tegi vigasid, ta oli laisk või ta ei mäletanud või mitte see. Vaan se, että vanhemmat, Barnabas, Pietari ja myöhemmin Paavali, pysyy matkassa mukana ja tuki häntä. Vaid see, et Barnabas, Peetrus olid temaga kaasas sellel teekonnal ja toetasid teda. Se antaa meille tämän rohkaisun ja periaatteen tässä opetuksessa. Just see annab meile selle julgustamise põhimõtte selles kogemuses. Eli meidät on kutsuttu Meid on kutsutud yhdessä liikkeelle üheskoos valon minema edasi, kantajiksi. kandma valgust. Ja jos vielä pitäisi tämä viimeinen laittaa ikään kuin yhteen, niin toinen toistamme kantaen ja rohkaisten lähtemään liikkeelle. Ja kui seda veel nüüd kokku võtta, siis teine teist kandes ja toetades on meid kutsutud minema edasi. Galattalaiskirjeessä oikeastaan puhutaan siitä, että kantakaa toistenne kuormia ja taakkoja. Kirjas galaatlastele räägitakse sellest, et kandke teineteise koormaid. Eli ei tämä Paavalillekaan ollut outo kohta. Nii et see ei olnud ka Paulusele tundmatu asi. Ja mä ajattelen niin, että tässä meillä on vähän sellaista parannuksenkin paikkaa. Ja ma mõtlen, et selle teema juures meil igal ühel ilmselt on mingit paranemise võimalust. Ja olisi tärkeää se, että me aina osaisimme rakastaa toinen toisiamme. Oleks tähtis see, et me igaüks igal ajal oskaksime teineteist Ja armastada armahtaa toisiamme. ja olla ka armulised teineteisele Ja arvostaa. ja väärtustada.
Ja mä ajattelen näin, että sitä voi sillä tavalla opetella, kokeilla. Ja ma tunnen, et seda võib justkui õppida ja proovida. Mä en tiedä, onko se teille virolaisille helpompi kuin meille suomalaisille. Ma ei tea, kas see teile eestlastele on kergem kui meil soomlastele. Kuinka helppoa teidän on pikkusen kannustaa toista? Kui lihtne teil on kedagi teist innustada? Mä en tiedä sitä. Mä luulisin, että se olisi teille vähän helpompi. Ma ei tea, aga ma arvan justkui see teil eestlastel oleks natuke lihtsam kui soomlastel. Mutta me lähettäisiin kannustamaan, vaikka kukaan ei kannustaisi meitä. Aga me võiks hakata julgustama või innustama ilma, et keegi just nagu meid innustaks. Se voi olla haasteellinen, mutta mä uskon, että jonakin päivänä joku myöskin kannustaa sinua. See võib olla päris suur väljakutse, aga ma siis usun, et ühel päeval keegi innustab ka sind edasi minema. Ajatelkaa, minkälainen seurakunta olisi sellainen, joka eläisi tämmöisessä kannustavassa ilmapiirissä. Mõelge, milline oleks see kogudus, kes elaks sellises innustavas õhkonnas. Jaksa vielä vähän matkaa, mennään yhdessä. Pea veel natuke vastu, läheme koos. Mä tulen sun kanssa. Ma tulen sinuga. Pysytään yhdessä. Oleme koos. Nämä on niitä avainajatuksia, avainsanoja, joita tämän päivän taisteleva seurakunta tarvitsee. Need on sellised võtmesõnad, mida tänapäeva võistlev kogudus tihti vajab. Mutta mä haluaisin vielä kutsua teidät yhdelle näyteikkunalle tai yhdelle kohdalle. Ühele kohale, ühele vaateaknale justkui tahaksin ma teid veel kutsuda. Johanneksen evankeliumi viimeinen luku. Johannese evangeeliumi viimane salm. Ja siinä tämä vanha kalastaja kävi keskustelua Herransa kanssa. Viimane peatükk. Siin see vana kalamees siis vestleb Jeesusega. Ja Jeesus kyseli häneltä useamman kerran, että miten on Pietari, että olenko mä sulle rakas. Ja Jeesus küsib Peetruselt mitu korda, et kuidas on Peetrus, kas ma olen sulle armas? Mä mielelläni puhun ja opetan tästä maailman vallotuksesta ja liikkeelle lähtemisestä. Ma pigem parema meelega õpetan sellest maailma vallutusest ja sellest liikvele minemisest. Mä olen innostunut tästä kaikesta ja haluaisin lähettää ihmisiä liikkeelle. Ma olen sellest ise väga innustunud ja ma tahaksin aidata saata inimesi liikvele. Mutta mä en halua ohittaa tätä asiaa silloinkaan. Aga ma ei taha nüüd ka sellest asjast mööda minna. Ja sen tähden mä haluan tänään lopettaa nimenomaan tähän kohtaan. Ja seepärast ma täna tahan just lõpetada siia kohta. Että on mikä asia tahansa meillä Jumalan valtakunnassa menossa. Et mis iganes asi meil Jumala riigi töös parasjagu käsil on. Vaikka susta tulisi kaikkien kansojen lähetysjohtaja. Isegi kui sinust tuleks kõigi rahvaste missionitöö juht. Niin että suurinkin piispa sun rinnalla olisi kuin pikkupoika. Nii, et kõige suuremgi piiskop oleks sinu kõrval nagu väike poiss. Vaikka sä olet kuinka iso johtaja. Ükskõik kui suur juht sa oled. Vaikka sä johtaisit maailmanlaaja liikettä. Isegi kui sa juhiksid üle maailmset Niin milloinkaan Yritys. se tosiasia siis ei millalgi, ei kunagi see tõsiasi ei saa väistyä tai jäädä liian jotenkin taustalle häviksi. ei tohi jääda liialt tahaplaanile, et kaob. Sittenkin kaikkein tärkein kohta Jumalan valtakunnassa tänään ja eilen ja huomenna Siiski kõige tähtsam koht Jumala riigis nii eile, täna kui homme on se, että mitä sinä henkilökohtaisesti olet Jeesuksen kanssa. on see, et mis on sinu ja Jeesuse vahel isiklikult. Minkälaiset välit sinulla on Jeesuksen kanssa? Millised on sinu ja Jeesuse vahelised suhted? Onko Jeesus vain kiiltokuva seinällä? Kas Jeesus on ainult mingi maal seinal? Tai onko hän joku päiväkirjamerkintä jossakin? Või on ta mingi kirjakoha märge kusagil? Minkälainen suhde sulla on Jeesuksen kanssa? Milline suhe on sinul Jeesusega? Kuinka usein meillä on se keskusteluyhteys Herran kanssa? Kui tihti meil on see vestluse osadus? Onko niin, että mä kerran kuukaudessa käyn päällimmäiset kertomassa? Kas on nii, et ma kord kuus käin justkui kõnetunnil? Ja keräänkö mä muistilappua, että sitten kun mulla on Jeesuksen kanssa treffit, niin mä puhun hänelle? Ja kaasas on justkui märkmepaber, et kui ma Jeesusega jälle kohtuma lähen, et siis ma temalle sellest räägin. Vai onko niin, että en mä nyt muista, milloin mä viimeksi olen Jeesuksen kanssa puhunut? Või on nii, et ma isegi ei mäleta, millal ma viimati Jeesusega rääkisin? En mä tiedä, mikä on sun kohta. Ma ei tea, mis on sinu olukord. Mutta nyt mä sanon vaan sen, että
kaikki on kiinni siitä, minkälainen suhde sulla on tämän Jeesuksen Aga kanssa. nüüd ma tahan rõhutada seda, et kõik saab alguse sellest, milline on sinu suhe Jeesusega. Ja ei ole mitään sen tärkeämpää kohtaa. Ja sellest olulisemat asja ei ole. Ja sen tähden mä ajattelen, että jos se olisi mahdollista, niin jossakin kohtaa päivää olisi sellainen kohta. Ja seepärast ma soovin, et kui see on võimalik, siis üks hetk päevas võiks olla selline hetk. Voit vaikka sanoa yksinkertaisesti Herralle, että niin kuin huomaat, niin mä oon tässä. Võid täiesti vabalt nii lihtsalt öeldagi, et Jeesus, kui sa märkad, siis ma olen siin. Onko sulla jotakin asiaa? Kas sinul on äkki mulle midagi? Mulla olisi vähän, mutta sano sä ensin. Minul oleks ka mõned asjad, aga palun sina räägi enne. Mä nyt juttelen teille vähän niin kuin ekaluokan opettaja. Ma nüüd teile võib-olla räägin natuke nagu esimese klassi õpetaja. Mutta siitähän nyt on juuri kysymys, että sinä ja Jeesus voitte olla niin yksinkertaisesti yhdessä ja yhtä, niin kuin sä puhuisit ekaluokkalaisen kanssa. Aga see ongi selle asja tuum, et sina ja Jeesus võiksite ollagi nii lihtsad, just kui te räägiksite esimese klassi õpilasega. Tämä on juuri niin kuin pyhäkoulussa tämä suhde Jeesuksen kanssa. Ja see suhe Jeesusega ongi täpselt nii lihtne, kui see on pühapäevakoolis. Me ollaan Herra edessä niin kuin me oltaisiin pikkusia lapsia. Me oleme issanda ees nii, nagu me oleks väiksed lapsed. Ja me puhutaan Jeesuksen kanssa kaikki, mitä meillä on. Ja me räägime Jeesusega kõigest, mis meil on. Suuret ja pienet asiat. Suured ja väiksed asjad. Me puhutaan silloinkin, vaikka ei ole mitään asiaa. Isegi siis räägime, kui meil ei olegi midagi öelda. Ja nauretaan ja juostaan ja pompitaan ja niin kuin pienet lapset. Ja naerame ja jookseme ja hyppame nii nagu väiksed lapsed. Ei Jeesus ole sellainen monimutkainen juttu, että kun mä oikein väännän ja käännän ja yritän, niin sitten jotenkin se Jeesus mua ymmärtää. Jeesus ei ole mingi selline keeruline lahend või nii, et kui ma seda õigesti nii-öelda mudin või väänan või keeran, siis ma saan tast aru. Että sitten kun mulla on kaikki pisteet ja pilkut oikeassa paikassa ja rukous on oikeasti sanottu, niin sittenkö se Jeesus mua kuulee? Et kui mul kõik täpid ja komad on õiges kohas ja palve on õigesti öeldud, et siis Jeesus kuuleb. Ja sitten kun lainausmerkit puuttuu, niin hän ei ymmärrä ollenkaan. Ja siis kui jutumärgid puuduvad, siis ta ei saagi millestki aru. Semmoinenko se Jeesus meillä on? Kas tõesti selline on meie Jeesus? Ei ole. Ei ole. Hebrealaiskirja 4:14. Kiri Heebrealastele 4:14. Voit lukea sen 3 jaetta. Nämä on ne viimeiset jakeet, mitä tänään luetaan. Hebrealaiskirja 4:14-16. Kiri Heebrealastele peatükk 4, salmid 14-16. Et meil nüüd on suur ülempreester Jeesus, Jumala poeg, kes on läbinud taevad, siis hoidkem kinni usust, mida me tunnistame. Sest meil pole niisugune ülempreester, kes ei suuda kaasa tunda meie nõrkustele, vaid selline, kes on olnud kõigiti kiusatud, nii nagu meie, ja siiski ilma patuta. Läki siis julgusega armuaujärje ette, et me halastust saaksime ja armu abiks leiaksime parajal ajal. Rakas uskovainen ystäväni. Armas usklik sõber. On sun elämän tilanteessa mikä hyvänsä. Mis tahes sinu elu olukord ka ei oleks. Näiden Raamatun sanan lupausten perusteella. Nende piibli sõnade ja lubaduste najal. Sä saat aina, milloin ja missä tahansa. Sa võid kogu aeg, millal iganes ja kus iganes kohdata Jeesuksen. Kohata Jeesust. Ei sun tarvi mennä minnekään, jotta sä voisit hänet kohdata. Sa ei pea minema kuhugi selleks, et temaga kohtuda. Vaan hän on siinä, missä sinä olet. Vaid tema on seal, kus olet sina. Ja kun siinä on sinä ja Jeesus, niin siinä on se alttari, jossa se Jeesus on. Ja kui olette sina ja Jeesus, siis seal ongi se altar, kus on Jeesus. Ei tarvi olla jotenkin outo kohtaamisen paikka. Ei pea olema mingi võõras kohtumise paik. Vaan siinä, missä sä elät ja olet, niin siinä on Jeesus. Vaid see, kus sa elad ja oled, seal on ka Jeesus. Ja hän ymmärtää sinun paikkasi, osasi, kuka sinä olet. Ja tema mõistab ja saab aru sellest,
mis on sinu olukord, kes sina oled. Jos sulla on paha olla, hän tietää, että sulla on paha olla ja miltä se tuntuu. Kui sul on raske olla, siis tema teab, et sul on raske olla Jos ja sua kuidas se tundub. pelottaa, jos olet häviksissä, hän tietää, miltä se tuntuu. Kui oled kaotamas, siis tema teab, kuidas sa ennast tunnet. Hän huusi ristiltä, isä, isä, miksi sä oot minut hylännyt? Tema hüüdis ristil, isa, miks sa oled mind maha jätnud? Herra tietää, mitä on olla yksin. Issand teab, mis tähendab olla Herra üksi. tietää, mitä on olla hylättynä. Ta teab, mis on tunne olla hüljatud. Hän tietää sinut Ta teab sind ja sanoo, että tule vaan ja ole vaan. ja ütleb, et lihtsalt tule ja lihtsalt ole. Ja tämä on se kohta, jossa sinä ja Jeesus olette olemassa. Ja see on see paik, kus sina ja Jeesus olette olemas. Raamatun sanan lupausten perusteella Herra tulee sinun luoksesi evankeliumin sanassa. Piibli sõnale ja lubadustele toetudes Jeesus tuleb sinu juurde. Hoitaa, koskettaa ja armahtaa. Ta puudutab sind, ta hoiab sind ja ta on sulle armuline. Saadakseen taas sen valon meissä hohtamaan tämän elämän keskellä. Et uuesti saaks särama see leek meis selle elu keskel. Koska tämä maailma tarvitsee Jeesus-valoa. Sest see maailm vajab Jeesuse valgust. Ja sinä, pikkuinen ihminen, olet se lyhty, johon se valo on asetettu. Ja sina, väike inimene, oledki see latern, kuhu see valgus on pandud. Ja Jeesus on tämä valo. Ja Jeesus ise on see valgus. Ja tätä valoa meidät on kutsuttu kantamaan. Ja seda valgust on meid kutsutud kandma. Ja voimaksi on lupautunut Pyhä Henki. Ja meie tugevuseks on lubatud anda meile Püha Vaim. Ja seuraksi tämä seurakunta. Ja kaaslaseks see kogudus. Ja ulko-ovi on tuolla. Ja välisuks on seal. Kaikki maamerkit on olemassa. Kõik maamärgid on olemas. Ei kun menoksi. Hakkame ainult minema.